Tervetuloa kuuntelemaan podcastia Ideasta innovaatioon. Tässä jaksossa sukelletaan palvelumuotoiluopiskelijan matkaan ideasta innovaatioon kursseilla innovaatioiden maailmaan. Keskustelemme kurssilla opituista asioista, siitä mitä oppiminen herätti ja mitä innovaatioiden tulevaisuus näyttää. Mukana keskustelussa on kurssin suorittanut opiskelija. Lämpimästi tervetuloa mukaan keskusteluun. Kiitos paljon. Mukava olla mukana ja reflektoida tätä monipuolista kurssia. Aloitetaan ihan alusta. Ensimmäinen kurssitehtäväsi oli ajatuskartta eli mind map. Millainen kokemus se oli sinulle? Tämä oli inspiroivaa. Oli ihana päästä tekemään käsin ja hahmottamaan kokonaisuutta visuaalisesti. Mindmap auttoi ymmärtämään, kuinka moniulotteista innovaatioprosessi on, ja se auttoi jäsentämään, mitkä kaikki tekijät vaikuttavat innovaatioiden syntyyn. Ympäristö, tiimit, resurssit, asiakkaiden tarpeet, mutta tietenkin myös sattuma ja olosuhteet sekä tietenkin luovuus. Ymmärsin myös, että palvelumuotoilija voi toimia nimenomaan yhdistäjänä tässä kaikessa, tuomassa ihmisnäkökulmaa mukaan kehittämiseen. Mikä havainto nousi mielestäsi erityisen tärkeäksi? Se, että innovaatio ei ole pelkkä idea, vaan siihen tarvitaan konteksti. Joku tarve tai ongelma, johon se vastaa, ja tämä on juuri se kohta, missä palvelumuotoilijan taito kuunnella ja ymmärtää asiakasta nousee arvoonsa. Idea ilman asiakasymmärrystä on usein vain oletus. Millaisia oivalluksia sait kurssin alussa innovaatioiden synnystä? Muun muassa sen, kuinka tärkeää on luoda avoin ja kannustava ilmapiiri, jossa erilaiset ajatukset saavat tilaa. Innovaatioita ei synny tyhjiössä, vaan ne vaativat vuorovaikutusta ja kykyä nähdä ongelmat mahdollisuuksina. Onko sinulla antaa esimerkkejä, missä tällaisia oivalluksia voi hyödyntää palvelumuotoilussa? Ehdottomasti. Esimerkiksi vaikka uuden digitaalisen palvelun suunnittelussa, sillä liian usein lähdetään teknologiaa edellä. Mutta jos otetaan asiakkaat mukaan alusta asti, voidaan kehittää ratkaisu, joka aidosti palvelee heidän arkeaan. Kyse ei ole siitä, mitä voidaan rakentaa, vaan mitä kannattaa rakentaa. Osa kuuntelijoista voi ajatella, että innovaatiot syntyvät vain teknologiayrityksessä. Mitä mieltä siitä olet? Hyvä kysymys. Ja yleinen harhaluulo tämäkin. Innovaatiot voivat syntyä missä tahansa kontekstissa. Myös palvelumuotoilussa, jossa asiakkaan kokemus ja tarpeet ovat usein lähtökohtana. Innovointi ei ole vain keksimistä, vaan usein yhdistämistä, muokkaamista ja kokeilemista. Toisena tehtävänä sinua pyydettiin kirjoittamaan artikkeli jostain itseäsi kiinnostavasta startup-yrityksestä. Kertoisitko siitä lisää? Kyllä. Valitsin artikkelin kohteeksi Nuanik-nimisen startup-yrityksen, jonka kanssa olin jo tekemisissä toisella kurssilla tiimini kanssa. Haastattelimme yrityksen perustajaa ja se oli erittäin opettavainen kokemus. Nuanik keskittyy hyvinvointialalle ja tarjoaa uudenlaisia palveluita, jotka hyödyntävät teknologiaa yksilöllisen hyvinvoinnin tukemiseen. Yrityksen synty lähti perustajien henkilökohtaisesta halusta vastata työelämän muutoksiin ja lisätä kokonaisvaltaista hyvinvointia. Onko sinulla antaa esimerkkejä siitä, mitä erityisesti opit tästä kokemuksesta? Ehdottomasti. Opin, miten tärkeää on tiimin osaaminen ja kuinka eri taustoista tulevat ihmiset täydentävät toisiaan. Heidän matkansa ideasta kohti konkreettista tuotetta oli vaiheikas ja rahoituksen saaminen ei todellakaan ole itsestäänselvyys. Ymmärsin myös, kuinka keskeisessä roolissa kehittämistyön menetelmät ovat startup-maailmassa. Iterointi, jatkuva asiakaspalaute ja ketterät kokeilut ovat arkipäivää, ja lisäksi haastattelu toi esiin inhimillisen näkökulman, kuinka intohimosta ja tarpeesta voi syntyä merkityksellistä liiketoimintaa. Mitä kehitystyön menetelmää pidit hyödyllisimpinä?
Asiakasymmärryksen jatkuva vahvistaminen. Nuonikin tiimi hyödyntää paljon käyttäjätestausta ja asiakashaastatteluja. Se on hieno muistutus siitä, että hyvä tuote syntyy käyttäjiä kuuntelemalla. Mitä mieltä olet siitä, että palvelumuotoilijan rooli korostuu juuri tällaisessa alkuvaiheen yrityksissä? Se on oikeastaan kriittinen. Alkuvaiheessa tehdään päätöksiä, jotka vaikuttavat koko tuotteen suuntaan. Ja jos tässä vaiheessa unohdetaan käyttäjä, korjaaminen myöhemmin voi olla todella kallista. Palvelumuotoilija voi auttaa muotoilemaan liiketoimintaa asiakaslähtöiseksi ja innovointivaiheessa esimerkiksi fasilitoimalla työpajoja tai tekemällä käyttäjätutkimusta. Osa kuuntelijoista voi ajatella, että palvelumuotoilu on visuaalista suunnittelua. Miten vastaisit tähän? Tämä on tosi yleinen väärinkäsitys. Palvelumuotoilu ei ole pelkkiä värejä ja fontteja, se on ajattelutapa. Me rakennamme palveluita, prosesseja ja kokemuksia, jotka ratkaisevat ongelmia ja parantavat ihmisten elämää. Visuaalisuus voi olla osa sitä, mutta tärkeintä on empatia ja rakenne. Kurssin 3. osassa tarkisteltiin kestävän kehityksen tavoitteita. Mihin keskityit? Valitsin YK:n kestävän kehityksen tavoitteen numero 7. Puhdasta ja edullista energiaa kaikille. Se puhuttelee minua, koska se on globaalisti valtava haaste, mutta myös mahdollisuus. Energiaratkaisut vaikuttavat ihan kaikkeen, arkeen, tuotantoon ja ilmastoon. Tutkin useita innovaatioita, joista perehdyin Polar Night Energy hiekka-akkuun, jonka Suomen nuorkauppakamarit valitsivat vuoden 2023 suomalaiseksi innovaatioksi, sen ollessa myös maailman ensimmäinen kaupallinen hiekka-akku. Hiekka-akun avulla voidaan hyödyntää uusiutuvaa energiaa tehokkaammin ja vähentää fossiilisten polttoaineiden käyttöä lämmön tuotannossa. Innovaatio edistää YK:n kestävän kehityksen tavoitetta 7 tarjoamalla edullista ja puhdasta energiaa. Ja sitten toinen kiinnostava kohde, jota tutkin, oli Zero Ocean Memristor, Turun yliopistossa kehitetty AI Memristor, joka oli vuoden 2024 innovaatio. Tämä on pieni, vain kynnenkokoinen osa, joka saa tietokoneen toimimaan yhtä tehokkaasti kuin aivot ja voi mullistaa energiatehokkuuden elektroniikassa. Ihmisaivojen toimintaa jäljittävä Memristor eli muistivastus kuluttaa huomattavasti vähemmän energiaa kuin perinteiset prosessorit ja tämä mahdollistaa tehokkaan tiedonkäsittelyn ilman jatkuvaa internetyhteyttä. Teknologia voi vähentää maailman sähkönkulutusta jopa 20%. Miten nämä liittyvät palvelumuotoiluun? Palvelumuotoilu voi olla se linkki teknologian ja ihmisen välissä. Esimerkiksi miten varmistetaan, että käyttäjät osaavat hyödyntää aurinkoenergiaa, miten tehdä käyttöliittymä, joka on intuitiivinen ja saavutettava, ja miten palvelua jalkautetaan yhteisöihin, joissa teknologia on uutta. Lisäksi sekä hiekka-akku ja Memristor voivat olla osa uudenlaista kestävää ja eettisesti muotoiltua palvelua, jossa datan käyttö on läpinäkyvää ja turvallista. Teknologia palvelee ihmistä eikä toisinpäin. Energia on puhdasta ja palvelu osallistuu ilmastotalkoisiin. Asiakas ymmärtää ja kokee lisäarvoa, ei pelkkää teknologiaa. Mikä innovaatio näistä oli mielestäsi kaikista kekseliäin tai yllättävin? Erityisesti mielenkiintoista oli huomata, kuinka energiateknologian innovaatiot, kuten hiekka-akku ja AI-pohjaiset memristorit, voivat muuttaa koko energian tuotannon ja kulutuksen dynamiikkaa. Hiekka-akku tarjoaa lupaavan ratkaisun uusiutuvan energian varastointiin, mikä auttaa tasapainottamaan sen epätasaista tuotantoa. Memristorit puolestaan voivat mullistaa tekoälyn sähkönkulutuksen, mikä on yhä tärkeämpää, kun digitaalinen infrastruktuuri laajenee. Mitä mielenkiintoista opit tätä tavoitetta tutkiessasi? Opin, että Suomi on yllättävän
innovatiivinen tässä kentässä. Valtioneuvoston raportti avasi myös laajemmin kuvan, miten yksittäiset ratkaisut linkittyvät globaaleihin tavoitteisiin. Se herätti ajatuksia vastuusta ja yhteistyöstä. Miten näet innovaatioiden roolin kestävän kehityksen edistämisessä? Ilman innovaatioita emme saavuta Agenda 2030 tavoitteita. Innovatiiviset ratkaisut mahdollistavat energiatehokkuuden, uusiutuvien energialähteiden laajemman käytön ja energian saatavuuden kehittyvissä maissa. Oivallukseni oli, että teknologia on olemassa, mutta nyt kysymys kuuluukin, että miten se saadaan oikeudenmukaisesti käyttöön ihan kaikille. Kurssin lopussa pohdit tulevaisuutta ja sen mahdollisuuksia, mitä jäi päällimmäisenä mieleen. Tulevaisuus on täynnä mahdollisuuksia, mutta myös isoja haasteita. Palvelumuotoilija on vähän kuin sillanrakentaja. Me luomme siltoja ihmisten, tarpeiden ja mahdollisuuksien välille. Lopputehtävä, tämä tallenne, tarjosi hyvän tilaisuuden koota kaikki ajatukset yhteen ja sain pohtia, millaisia innovaatioita toivon näkeväni erityisesti palvelumuotoilun kentällä. Ja tulevaisuudessa toivon näkeväni enemmän yhteistyötä, osallistamista ja kokeiluja. Uskon, että parhaat innovaatiot syntyvät yhteiskehittämällä eikä yksin. Oliko jokin erityinen materiaali tai sisältö, joka jäi mieleesi? Ehdottomasti viimeisen osuuden Sitran podcast. Se oli todella kiinnostavaa kuulla Sitran historiasta sekä sen muuttuneesta tehtävästä suomalaisessa yhteiskunnassa. Podcast herätti paljon ajatuksia, muun muassa sosiaalinen eriarvoistuminen ja maapallon kantokyky sekä se, miten nopeasti tarvitsemme ratkaisuja näihin ongelmiin. Myös datan merkitys puhutti, ei enää niinkään se, mitä teknologialla voidaan tehdä, vaan mitä sen annetaan nyt tehdä. Mitä opit kurssilla, jonka uskot vievän sinua eteenpäin ammatillisesti? Opin, että innovaatio on ennen kaikkea tahtotila. Voimme vaikuttaa asioihin, kun uskallamme kysyä, kokeilla ja pysähtyä kuuntelemaan. Mitä odotat innovaatiolta tulevaisuudessa? Uskon, että innovaatioiden täytyy olla entistä eettisempiä, inklusiivisempia ja kestävämpiä. Palvelumuotoilussa näin tulevaisuuden rakentuvan ihmisten todellisten tarpeiden ympärille ja siinä koulutusalallamme on paljon annettavaa. Kiitoksia paljon ajatuksistasi ja että jaoit oppimisesi näin avoimesti. Tämä on inspiroiva keskustelu ja varmasti monelle hyödyllinen katsaus siihen, miten kurssin ideasta innovaatio voi näyttäytyä palvelumuotoilun näkökulmasta. Kiitos itsellesi ja tietenkin kaikille kuuntelijoille. Tällaiset keskustelut auttavat myös jäsentämään omia ajatuksia. Toivottavasti tämä inspiroi myös teitä ja mahdollisesti joku kuuntelija innostuu ideasta innovaation kurssista tai ehkä kokeilemaan jotain uutta ideaa. Innovaatio kun voi lähteä ihan pienestä oivalluksesta.